Terve. Tuossa taiteiden yöraahessa. Taidetta tähän videoitu sen enempääkö mitä tässä taustalla nyt vähän noita Pestospuiston patsaita näkyy. Vaan tuolla rannassa pitäisi olla jotakin vanhoja rattoreita ja mopoja näytillä, niin mäpä kävelen sinne ja opettelen siellä vähän lisää tätä kameran käyttöä siinä käyttötarkoituksessa, mihin mä oon tämän hommannut. Väkiä on luultavasti niin paljon, että tämä enempää tähän ei höpi enää tähän videoon tuu.
ei kovin iso näyttely, niin jää tähän videon loppuun aikaa kuvata tämä Suomen pisin seinä. En tiedä miten videoklipit onnistu, leikkasi siihen parraat mitä kamerasta löytyi. Vähän meinaa olla harjoittelussa tuo suuntaaminen vielä. Ei mulla tätä juttua riitä niin pitkästi kuin tätä seinää piisa. Kahtokaa Googlesta lisää, missä on Suomen pisin seinä. Toivottavasti seuraavassa tämmöisessä näyttelyvideossa on vähän enempi kalustua näytettäväksi. Ei muuta kuin moro!